20. Small talk 1. Koittakaa viihtyä. Olkaa kuin kotonanne. Mitä te haluaisitte juoda? Pidättekö musiikista? Minä pidän klassisesta musiikista. Tässä ovat minun CD-levyni. Soitatteko te jotain soitinta? Tässä on minun kitarani. Laulatteko te mielellänne? Onko teillä lapsia? Onko teillä koira? Onko teillä kissa? Tässä ovat kirjani. Minä luen juuri tätä kirjaa. Mitä te luette mielellänne? Menettekö te mielellänne konserttiin? Menettekö te mielellänne teatteriin? Menettekö te mielellänne operaan? Web-sivuiltamme www.book2.de löydätte uusimman versiomme sekä voitte tutustua kirjoihimme.